We'll be right back.
kausi tulee, koska hyvät naiset ja herrat, tämä Rallycross Man to Man. Mies miestä vastaan osakilpailun voittaja. Annetaan raivuvat aplodit. Matio Simo! Sieltä mies, katsotaan tämän näköisenä voittaja. Mies kui veisto, nyt voi sanoa. Kiitos. Miten Matias Heikola, ei me halaama tyttö näyttää nyt siinä pahasti siinä, että saman tien tulee olekilua siihen. Otetaan Halit Vanajalinta lahjakortin siihen, niin miltä tuntuu tämä, kun tämä mies miestä vastaan, tämä on se gladiattori misteli, tämä on hieno voittaja, iso. Kyllä, se on aina se on kyllä pääsee puitteen sekaan ajamaan, niin kyllä on se hieno juttu. Eli annetaan hei raivaa tapuolin vielä tänne kolmikolle, anneksi olkoon.